Jos olet aseistettu Glenmontin metroasemalla, ole kiltti ja ammu minut. Pidä huoli, että ammut minua päähän. Tähtää ohimooni hieman alaviistoon. Haluan, että luoti matkustaa mahdollisimman lyhyen matkan aivojeni läpi ennen kuin se lävistää aivotursoni. Jos olen onnekas, luodin kipu minua lävistäessään kestää vain muutaman vuosikymmenen. Niin kamalalta kuin se kuulostaakin, tekisit minulle todellisuudessa todella suuren palveluksen. Luotiin kuoleminen mahdollisimman pian on parempi kuin se, mitä joudun nyt kokemaan. Tämä kaikki alkoi 10 000 vuotta sitten, kello 10.15 tänä aamuna. Tienaan hieman ylimääräistä rahaa ottamalla osaa uusien lääkkeiden testaamiseen niin sanottuna terveenä kohteena. Minulla siis testataan lääkkeiden mahdollisia sivuvaikutuksia. Kerran minulla oli testissä munuaisiin vaikuttava lääke ja toisella jotain, jonka oli tarkoitus auttaa korkeaan verenpaineeseen tai sitten kolesteroliin. Tänä aamuna he kertoivat minulle, että ottamani lääke oli jokin psykoaktiivinen yhdiste, jonka oli tarkoitus tehostaa ja nopeuttaa aivojen toimintaa. Yksikään lääke, jonka olin tähän mennessä ottanut, ei ollut vaikuttanut minuun mitenkään. Ainakaan päihtymismielessä. Toisin sanoen, en ole tullut yhdestäkään lääkkeestä pilveen. En ole niiden ansioista rentoutunut tai saanut vauhtia. Ehkä olen aina onnistunut päätymään lumelääkejoukkoon. Mikään niistä ei ole vain vaikuttanut minuun. Tämänpäiväinen lääke oli erilainen. Tämä paska todella toimi. He antoivat minulle pillerin kello 10.15 ja käskivät minun mennä odottamaan odotushuoneeseen siihen saakka, että he kutsuisivat minut takaisin testienottoa varten. Minun piti siis tutkimusassistentin mukaan odottaa noin 30 minuuttia. Lössähdin odotushuoneen sohvalle ja lueskelin muutaman artikkelin Psychology Today-lehdestä, joka lepäsi pöydällä odotushuoneessa. He eivät olleet kutsuneet minua vielä takaisin lukiessani lehden loppuun, joten poimin pöydältä toisen lehden, US News, ja luin senkin kannesta kanteen. Sitten luin vanhan Scientific American-lehden. Mikä ihme heillä oikein kesti? Käänsin pääni laiskasti katsomaan kelloa odotushuoneen seinällä. Kello oli vasta 10.23. Olin lukenut kaikki 3 lehteä kannesta kanteen 8 minuutissa. Muistan miettineeni, kuinka tästä päivästä tulisi hyvin pitkä. Olin oikeassa. Odotushuoneessa oli pieni kirjahylly, jossa oli muutama kovakantinen kirja. Kun nousin sohvalta kävelläkseni kirjahyllylle, tuntuivat jalkani hädintuskin toimivan. Ei sen takia, että ne olisivat olleet heikot, vaan ne olivat vain hitaat. Minulla kesti kokonainen minuutti nousta sohvalta, ja toinen siihen, että pääsin kirjahyllyn luokse. Skannailin hyllyä silmilläni ja päätin ottaa luettavakseni Moby Dickin. Käteni kärsivät samasta ongelmasta kuin jalkani. Se, että kurotin eteeni, tuntui kestävän ikuisuuksia. Aloin itse asiassa kyllästymään odottaessani, että käteni vihdoin kurottaisi kirjaan. Laahustin takaisin sohvan luo ja lösähdin sille, mutta pudotukseni tuntui tapahtuvan kuin hidastettuna. Se muistutti minua siitä, kuinka astronautit kävelevät kuussa minimaalisen painovoiman takia. Avasin Moby Dickin, hitaasti tosin, ja aloin lukemaan. Aloitin kirjan ensimmäisestä lauseesta, Call me Ishmael, ja pääsin aina siihen asti, kun Ahab heittää piippusen mereen 30. luvussa, ennen kuin he kutsuivat minut takaisin sisään. Millainen olo sinulla on? Tutkimusassistentti kysyi minulta. Minulla on hidas olo. Itse asiassa tilanne on päinvastainen. Kaikki tuntuu sinusta hitaalta, sillä sinä olet niin nopea. Mutta käteni ja jalkani, ne liikkuvat kuin hidastettuna. Kehosi tuntuu liikkuvan hitaasti, sillä aivosi ovat niin nopeat. Ajattele tällä hetkellä 10 tai 20 kertaa nopeammin kuin normaalisti. Ajattelet ja havainnoit maailman nopeutettuun tahtiin, mutta kehosi on silti sidonnainen biomekaniikan lakeihin. Jos olen rehellinen,
liikut tällä hetkellä paljon nopeammin kuin normaali ihminen. Tutkimusassistentti selitti ja esitti juoksevansa paikoillaan esimerkiksi. Aivosi liikkuvat niin nopeasti, että jopa nopea liikehdintäsi tuntuu hitaalta sinusta. Mietin hidastettua lösähtämistäni sohvalle. Vaikka lihakseni olisivat hidastuneet, reagoisi kehoni painovoimaan normaalisti. Odotushuoneessa minä kumminkin putosin hidastetusti. Hitaat lihakseni eivät osanneet selittää, miksi painovoima tuntui heikenneen. Aivoni toimivat mahdottoman nopeasti. Siksi olin kerennyt lukemaan 3 lehteä 8 minuutissa ja 30 lukua Moby Dickia 15 minuutissa. He tekivät useita testejä minulle. Fyysiset testit olivat hauskoja. He laittoivat minut jonglööraamaan 3 palloa, sitten 4, sitten 6. 6 pallon ilmassa pitäminen ei ollut ollenkaan haastavaa, koska ne tuntuivat liikkuvan niin hitaasti. Se oli oikeastaan aika tylsää odottaa pallojen lentävän ylös ja takaisin käteeni, jotta voisin napata ne ja heittää ne jälleen. He heittivät Cheerios-muroja ilmaan ja laittoivat minut nappaamaan ne syömäpuikoilla ennen niiden putoamista. He myös tiputtivat kourallisen kolikoita ja onnistuin laskemaan niiden yhteenlasketun summan ennen kuin yksikään niistä osui lattiaan. Kognitiiviset testit olivat vähemmän hauskoja, mutta hyvin valaisevia. Selvitä 50 sanan sanalaatikkotehtävä. 3 sekuntia. Selvitä monimutkainen sokkelo, joka on pinta-alaltaan julisteen kokoinen. 2 sekuntia. Katsele 10 kuvan mittainen kuvasarja sekunnissa ja vastaa yksityiskohtaisiin kysymyksiin. 95% oikein. He sanoivat, että sain yli 250 pistettä Knopf-asteikolla, jolla mitataan mielen nopeutta. Se on kuulemma miltei mahdoton luku ihmiselle. Sitten he lähettivät minut kotiin. Vaikutus lakkaa muutamassa tunnissa, he kertoivat. Mikä tulee tuntumaan päiviltä sinulle? Yritä käyttää tuo ylimääräinen luppuaika vaikka siihen, että vastailet rastissa oleviin työsähköposteihin nyt kun olet tuossa huippunopeassa tilassa. Matka kotiin oli kamala. Se oli vain 3 pysähdyksen mittainen, ja metromatka kesti todellisuudessa vain 35 minuuttia. Mutta minun päihtyneessä, hyperajassa kulkevassa mielessäni tuntui matka kestävän päiviä. Päiviä. Pelkkä matka tutkimuslaitoksen tiloista hissille tuntui kestävän tunnin. Juoksin toimistosta pois, yrittäessäni pakottaa jalkani liikkumaan nopeammin, mutta kehoni biomekaniikka piti ne vankinaan. Niin lujaa kuin ajatukseni kulkikin, en saanut millään nopeutta kehooni. Valtava ero mieleni ja kehoni välillä teki liikkumisesta vaikeaa. En ikinä tiennyt milloin hidastaa, kääntyä tai kääntää kehoani. Aivan kun olisin muuttunut valtavaksi, hitaasti liikkuvaksi sätkynukeksi. Arvioin väärin etäisyyteni hissin viereiseen seinään ja iskeydyin siihen aika huomattavaa vauhtia. Vaikka näin seinän lähenevän minua, en pystynyt liikuttamaan kehoani tarpeeksi nopeasti. Sormeni osoitti suoraan, sillä olin painamassa sillä hissin nappia, mutta en kerennyt saada sitä pois alta. Kipu oli intensiivistä. Jos aivoni olisivat liikkuneet normaaliin tahtiin, olisi kipu kestänyt ehkä maksimissaan 30 sekuntia tai jotain sellaista. Kiihtyneen ajatustahtini seurauksena kipu tuntui kestävän 30 minuuttia, ehkä jopa 45 minuuttia. Hissimatka oli kamala. Tuntui siltä, että olisin viettänyt 4 tai 5 tuntia siinä, että laskeuduin 7 kerrosta. En tuona aikana voinut tehdä muuta kuin katsella hissin seiniä. Juoksin metroasemalle. Pakko myöntää, tämä oli melkein hauskaa. Vaikka minusta tuntuikin siltä, että kehoni liikkui tuskastuttavan hitaaseen tahtiin, pystyin kumminkin tarkoin valitsemaan mihin astun, miten liikutin käsiäni ja käänsin kehoani. Muutaman korttelin mittaisen juoksun jälkeen alkoi aivokehokoordinaationi vihdoin aukenemaan minulle siitä huolimatta, että ajatukseni olivatkin niin paljon nopeammat. Loppumatkan juoksin ketterästi väistellessäni jalankulkijoita luikkimalla heidän ohitseen ja vältin autoja ihan vain muutaman sentin etäisyydeltä heidän ajaessaan minua kohti. Tämäkin aika tuntui minusta minuuteilta.
Vietin tunnin, tai ainakin se tuntui minusta tunnilta, siihen, että laskeuduin metron portaat aina metrolaiturille asti. 6 minuutin odotus oli raastava. Vaikka laiturilla olikin enemmän katseltavaa kuin hississä, oli sekin tuskastuttavan tylsää. Minun olisi pitänyt varastaa se kopio Moby Dickistä. Metro vyöryi näkyviin hitaasti kuin mikä. Vaunujen jarrujen normaali, kimeä ääni kuulosti matalalta ja hitaalta, aivan kuin joku olisi puhaltanut tuubaan. Metron jarrujen ääni ei ollut ainoa, joka oli erilainen kuin normaalisti. Kaikki äänet ympärilläni olivat niin hitaita, että ne oli hädin tuskin ymmärrettävissä. Äänet olivat kadonneet ja muuttuneet mössöksi, liian mataliksi kuullakseni ne. Pystyin kumminkin kuulemaan itkevän vauvan äänen. Se kuulosti ihan valaan laululta. Metron normaalisti kovaääniset torvet ja se, kuinka renkaat osuivat johonkin, olivat matalia pamauksia. Ne kuulostivat kaukaiselta ukkoselta. Tutkimuskeskuksessa pystyi vielä kommunikoimaan tutkimusassistentin kanssa. Puhumisesta oli nyt tullut mahdotonta. Lääkkeen vaikutus tuntui yhä voimistuvan. Matka tuossa helvetin metrossa tuntui siltä, että se olisi kestänyt päiviä. Päivien ajan kuuntelin sitä vauvan päästämää valaan laulua ja jarrujen päästämää tuubasooloa. Vaikka olin miltei menettänyt kykyni kuulla normaaleja puheääniä niiden sävelkorkeuden laskettua niin matalaksi, ei nenääni eikä hajuaistiini ollut tullut muutoksia. Koko tuon päiviä kestävän matkan ajan jouduin haistamaan hien, pierujen ja muiden hajujen sekoituksen, joka leijaili metrovaunun ilmassa. Pääsin vihdoin kotiin. Se, että juoksin niin lujaa kuin jaloistani pääsin sisään ovestani ja siitä edelleen eteiseen, tuntui mukavalta, hitaalta ajelehtimiselta. Olin helpottunut viimein päästyäni kotiin. Täällä minulla ainakin oli jotain tekemistä. Noukin kirjan, jonka lukeminen minulla oli kesken, 100 Years of Solitude, ja sain sen luettua loppuun. Vaikka käänsin kirjan sivuja välillä niin nopeasti, että revin niistä usean vahingossa rikki, tuntui suurin osa ajastani lukiessani silti kuluvan nimenomaan tuohon sivujen kääntämiseen, ei itse lukemiseen. Olin ollut kotona 3 minuuttia. Yritin selailla nettiä. Koneen käynnistyksessä kesti ikuisuus. Se oli turhauttavan hidas. Yhden sivun latautumisessa tuntui kestävän tunteja, kun taas niiden lukemisessa minulla alle minuutti. Luin satoja artikkeleita aikajanaltani. Olin kuluttanut siihen 3 minuuttia. Päätin ottaa työn alle kasan kirjoja, jotka minun oli tarkoitus lukea. Luin niistä 2 kannesta kanteen. 4 minuuttia oli kulunut. Päätin yrittää nukkua siihen, että lääkkeen vaikutus lakkaisi. Ikävä kyllä, se osa aivoista, joka säännöstelee unta, ei ollut tietoinen kaikesta ajasta, joka tuntui kuluneen mielessäni, joten en saanut nukahdettua. Vaikka olin ollut hereillä päiviä, tai mikä tuntui päiviltä, oli aivojeni biologinen kello tietoinen siitä, että kello oli vasta 25 yli 1 päivällä. Ne eivät olleet valmiit nukkumaan. Siitä huolimatta yritin nukkua. Kuljeksin hitaasti makuuhuoneeseeni, mikä tuntui kestävän 45 minuuttia, ja heittäydyin sänkyyni. Tuntui siltä, kun kehoni olisi hitaasti leijailut patjalle höyhenen tavoin. Suljin silmäni ja makasin siinä tunteja. Todellisuudessa 10 minuuttia, ennen kuin luovutin. Uni ei vaan tullut. Minulla oli edessä päivien tai jopa viikkojen mittainen vankila, jossa kaikki olisi hidastettua. Siispä päätin ottaa yhden ambien rauhoittavan. Tunne siitä, kuinka pilleri ja sen kanssa juomani vesi liikkui kurkkuani alas, oli oksettava. Se liikkui limaisen etanan tavoin, joka liukui alas kurkkuani ja sulki hengitystieni ikuisuudelta tuntuvaksi ajaksi, kunnes se pääsi alas vatsaani asti. Luin kirjan. 10 minuuttia oli kulunut. Luin toisen. Siitä oli nyt 18 minuuttia, kun otin rauhoittavan.
Heitin käsissäni olevan kirjan huoneen halki turhautuneena tilanteestani. Kirjan sivut läpättivät hitaasti lehtien tavoin aina siihen saakka, että se osui seinään. Isku päästi pitkän, kaukaisen jyrinän kaltaisen äänen. Se tuntui ensimmäiseltä ääneltä, jonka olin kuullut tunteihin, ennen kuin se ajelehti lattialle kuin varvastossu, joka upposi uima-altaaseen. Painovoima ja sen lajit eivät olleet muuttuneet sen jälkeen, kun otin tuon lääkkeen. Ainoastaan aivoni tapa ymmärtää aikaa oli aivan sekaisin. Pystyin siis arvioimaan lääkkeen tehoa siten, miten nopeasti asiat tippuivat alas. Kirjan ja sen ajan, mitä sillä kesti pudota alas perusteella, olin varma, että lääkkeen vaikutukset vahvistuivat yhä. Luin lehden. Laitoin television päälle. Näin selvästi jokaisen kuvan yksitellen liikkuvan videon sijasta. Turhautuneena suljin television. Luin vielä lisää. Luin 2 ensimmäistä osaa Churchillin sarjasta A History of the English-Speaking Peoples. Ei mikään kevyt luettava, enkä oikeastaan pitänyt niistä. Ottaen huomioon, kuinka pitkään normaalisti niiden lukeminen olisi kestänyt, oli niiden lukeminen näin itse asiassa parempi. Tai ainakin vähemmän huono. Siitä oli nyt kulunut 35 minuuttia, kun otin rauhoittavan. Kävin makaamaan sohvalle ja suljin silmäni. Aika kului. Minä hengitin sisään. Se kesti tunteja. Aika kului lisää. Hengitin ulos. Sekin tuntui tunneilta. Uni ei vaan millään tullut. Tarvitsin uuden suunnitelman. Päätin lähteä takaisin tutkimustoimistolle, jossa olin lääkkeen alun perin saanutkin. Ehkä heillä olisi jotain, joka voisi kumota lääkkeen vaikutuksen. Jos ei, niin heillä varmasti oli jotain, joka voisi tainnuttaa minut siihen saakka, että vaikutus olisi kerennyt lakata. Poistuin asunnostani niin nopeasti kuin voin. Minun aivojeni ajankulun aikataululla kesti tässäkin tunteja. En edes vaivautunut lukitsemaan ovea. Siinä olisi kestänyt liian kauan. Juoksin portaat alas, sillä se oli nopeampi reitti kuin hissi. Alaaulan läpi ja etuovista ulos kadulle. Kaikki tuo tuntui pitkältä päivältä toimistossa. Kiidin katua pitkin väistellessäni vastaan tulevia jalankulkijoita. Vauhtini oli varmasti heidän silmissään aivan uskomattoman nopea. Laskeuduin ensimmäiset portaat ja juoksin kohti toisia. Laskeutuessani niitä tunsin aiemmin ottamani rauhoittavan viimein alkavan vaikuttaa. Ottamani rauhoittava ei unettanut minua. Ei laisinkaan. Rauhoittava ja aamulla ottamani kokeellinen lääke ilmeisesti reagoivat toisiinsa. Laskeuduin toisia portaita hitaasti, mutta varmasti, kunnes se tapahtui. Kaikki ympärilläni pysähtyi. Kadun matala jyrinä yläpuolellani ja metrojen kaukainen ääni lakkasivat, ja tilalle laskeutui täydellisin hiljaisuus, jonka olin koskaan kokenut. Kehoni lakkasi liikkumasta alas portaita. Ennen rauhoittavan ottamista juoksi ajatukseni ehkä noin 100 kertaa normaalia nopeammin. Rauhoittavan jälkeen tuo luku oli noussut 1000. Jokainen sekunti tuntui päiviltä minulle. Pelkkä silmieni liikuttaminen, jotta pystyin katsomaan ympärilleni, tuntui mahdottomalta tehtävältä. Iltapäivän aikana olin oppinut uudelleen kuinka kävellä, juosta ja hypätä aivojeni toimiessa 100 kertaa nopeammin kuin kehoni. Rauhoittavan aiheuttavan 4- tai 5-kertaisen lisähidastumisen takia oli liikkuminen miltei mahdotonta. Kaaduin portaat alas. Vaikka olin ottamassa askelta, ei lihasteni hallitseminen ollut mahdollista. Käskin jalkani liikkumaan eteenpäin tuntien ajan, sitten takaisin taakse. Kulutin tunteja siihen, että asettelin nilkkaani oikeaan asentoon. Kaikesta näkemästäni vaivasta huolimatta nyrjäytin nilkkani seuraavalla askelmalla. Hidas vauhtini ei lievittänyt kipuani laisinkaan. Seuraavien tuntien aikana kipu vääntyneestä nilkastani vain voimistui. Hermot, jotka viestivät kivusta, toimivat eri tavalla kuin kuulohermoni.
Ääniaallot olivat jakautuneet laajalti niin, että en enää voinut kuulla niitä, mutta kipu alkoi virtaamaan kehossani miltei saman tien. Tunnit, jotka vietin vääntyneen nilkkani päällä, johtivat tunteihin aina voimistuvaa kipua. Aloin kaatumaan eteenpäin. Nopeat aivoni eivät voineet liikuttaa hidasta kehoani. Putoamiseni tuntui kestävän päiväkausia. Tuona aikana onnistuin kääntämään kehoani niin, ettei pääni olisi ensimmäinen asia, joka osui maahan laskeutuessani. Iskeydyttyäni maahan lopulta, laskeuduin oikean hartiani päälle. Aluksi en edes tuntenut iskun voimaa. Se alkoi kevyenä paineen tunteena, joka kasvoi aina siihen, että aloin tuntemaan sen kipuna. Hartiani ei kestänyt sitä, ja tunsin sen menevän sijoiltaan. Pysähdyin lopulta, päiviä myöhemmin. Makasin maassa ja tuijotin kattoa. Kipu hartiassani yltyi yhä. Minulla oli paljon aikaa miettiä putoamiseni aikana. Jos jokainen sekunti tuntui päiviltä mielessäni, tulisi jokainen minuutti tuntumaan vuosilta. Vaikka lääke kerkeäisi haihtumaan pois kehostani seuraavan 2 tai 3 tunnin aikana, tarkoittaisi se sitä, että joutuisin kestämään tätä helvettiä vielä vuosisatojen ajan. Osuessani maahan olin saanut kehitettyä suunnitelman. Yrittäisin parhaani päästä raiteiden luokse ja heittäytyä ohikulkevan metron alle. Käänsin itseäni niin, että pääsin kontilleni. Päiviä kestänyt työ, hartiani huutaessa kivusta. Erehdyin siitä, kuinka paljon minun tulisi kääntää kehoani ja kaaduin selälleni. Yritin uudelleen ja tällä kertaa kaaduin naamalleni. Kehon hallitseminen, joka liikkuu hitaammin mitä ruoho kasvaa, oli miltei mahdotonta. Viikkojen työ oli viimein tuottanut tulosta. Onnistuin päästä tasapainoisesti kontilleni. Jos tämä oli jo vaikeaa, tiesin, ettei kävely ja juoksu tullut kyseeseenkään, joten minä konttasin. Konttasin halki metrotunnelin. Kummaksuvat ilmeet ihmisten kasvoilla seurasivat minua viikkojen ajan. Konttasin metron porttien ali ja siitä hissiin. Hississä olleet ruuhkatunnin matkustajat virtasivat ulos pienestä kopista yhtä nopeasti kuin jäävuori suli mereen. Kurkistin ruuhkaista laituria hissimatkani aikana. Näytön mukaan seuraavan metron saapumiseen kestäisi 20 minuuttia. 20 minuuttia oli kuin vuosia minulle. Joutuisin odottamaan vuosia metrolaiturilla, että voisin vihdoin kuolla. Konttasin ulos hissistä ja katselin päivien ajan ihmisten typeriä ilmeitä heidän nähdessään minut. Konttasin muutaman metrin päässä olevan betonisen penkin viereen ja käperryin sen juureen. Yrittäessäni kiemurella asentoon, jossa hartiani kipu olisi ollut siedettävämpi, ongelmani pahenivat. Ajan hidastuminen laskeutuessani metron portaita oli ollut vain maistiainen siitä, mitä tuo aamuinen lääkkeeni sekä rauhoittava voisivat tehdä yhdessä. Se iski vihdoin täydellä voimalla istuessani tuon betonisen penkin vieressä. Räpäytin silmiäni. Vuosia kestävä pimeys seurasi sitä. Ääni oli lakannut jo aikaa sitten, joten räpäyttäessäni minulle jäi vain pimeys ja hartiassani jomottava kipu. Aivoni toimivat nopeasti täyttääkseen visuaalisen ärsykkeen puutteesta johtuvan aukon. Äänet puhuivat minulle. He lauloivat minulle kielillä, jota ei ollut olemassa. Kuviot, kasvot ja värit välähtelivät mielessäni. Kävin läpi koko elämäni tähän pisteeseen saakka. Kuvittelin eläväni kokonaan toisen elämän. Unohdin englannin kielen. Upposin totaaliseen epätoivoon. Puhuin Jumalalle. Minusta tuli Jumala. Kuvittelin kokonaan uuden universumin ja tein siitä totta pelkillä ajatuksillani. Tein tämän uudelleen ja uudelleen. Silmieni aukeaminen tapahtui olemattoman hitaasti. Hämärä valonhohde kului viikkoja. Pieni valon pilkahdus kului lisää viikkoja. Näkyviin ilmestyivät metron laituri ja muiden matkalaisten jalat sekä vastakkaisella seinällä oleva mainos.
Kaivoin puhelimen taskustani. Projekti, joka kesti vuosikymmenien ajan suorittaa. Miten voisin edes kuvailla kokemaani tylsyyttä? Tylsyys, jota koen, ei ole mitään verrattavissa hartiani kokemaan kipuun. Jokainen ajatus, jonka ajattelen, on sellainen, jonka olen ajatellut jo satoja kertoja aiemmin. Näkymä kanssamatkustajien nilkoista ja mainoksista metron laiturilla eivät ikinä muutu. Eivät ikinä. Tylsyys, jota koen, on niin vahvaa, että siitä on tullut konkreettista. Se on kuin pala kiveä ja metallia, joka on ängetty aivoihini. En pääse sitä pakoon. Mitkä ovat vaihtoehtoni? Voisin ryömiä ja pudota vahingossa kiskoille, ennen kuin metro kerkeisi saapua murskaamaan minut. Parimetrinen pudotus kiskoille ei tappaisi minua, vaan lisäisi hartiani jo kokevaa kipua, ja todennäköisesti joku hyväntekijä kerkeisi pelastamaan minut ennen metron saapumista. Hän myös todennäköisesti estäisi minua yrittämästä uudelleen. Tässä skenaariossa kärsimykseni ei ikinä loppuisi. Odotan metron saapumista, jotta voin heittäytyä sen alle. Sen osuessa minuun tulisin kokemaan sen, miltä tuntuu tulla palasiksi revityksi. Tämä kipu kestäisi vuosisatojen ajan, mutta lopulta aivoni sammuisivat ja tämä kokemus tulisi viimein päätökseen. Olen elänyt satoja elinikiä tämän penkin juuressa. Olen paljon vanhempi henkisesti kuin kukaan ihminen on ikinä ollut. Valtaosa elämäni kokemuksista on tämän penkin vieressä istuminen, hartiani kipu, metron laituri, kanssamatkustajien nilkat sekä seiniä koristavat mainokset. Tämä postaus on minun B-suunnitelmani, viimeinen toivoni, pitkällä tähtäimellä ainoa toivoni. Olen käyttänyt elinikiä tämän kirjoittamiseen ja julkaisemiseen siinä toivossa, että saisin jonkun vakuutettua siitä, että kärsimykseni tulee saada päätökseen. Jonkun tällä laiturilla. Jonkun, joka on aseistettu ja vaivautuu löytämään maahan betonipenkin viereen käpertyneen miehen. Miehen, joka konttasi ulos hissistä. Jonkun, joka on kykenevä ampumaan tätä miestä päähän mahdollisimman nopeasti. Yksi luotiohimoon. Jos olet aseistettu ja olet tällä hetkellä Glenmontin metroasemalla, ammu minut. Ole kiltti. Kiitos, että katsoit videon. Jos sua kiinnostaa kuulla klassikko creepypastoja ja muita kauhutarinoita suomeksi, niin tilaa kanava. Julkaisen näitä niin usein kuin kerkeän. Tässä oli vähän tällainen pidempi video tällä kertaa. Tän äänitys ja editointi oli aikamoinen urakka, ottaa huomioon, että noin mun aiemmat videot on ollut vähän tuollaisia lyhyempiä. Mutta tää oli kieltämättä ihan hyvä. En ollut itse lukenut tätä aiemmin ja löysin sen, kun mä etin tosiaan pastoja, miten mä voisin suomennella tälle kanavalle. Jos te löydätte jotain hyviä ja haluatte kuulla ne suomeksi, niin pistäkää viestiä mun suuntaan. Mut löytää somesta nimellä KoiVYT ja mun yhteystiedot näkyy ruudulla. Ei muuta kuin kiitos kaunis ja nähdään seuraavassa videossa.